Me ollaan nyt täällä Jyväskylän yliopiston fysiikan laitoksen kiihdytin laboratoriossa ja sen säteilytystestausasemalla. Kutsutaan sitä RADEFiksi eli Radiation Effect Facility. Ja täällä me suoritetaan avaruuselektroniikan komponenttien ja elektroniikan testaamista säteilyä vastaan, mihinkä nämä komponentit joutuu, kun ne joutuu avaruuteen satelliittien mukana. No me tehdään sitä säteilyä kiihdyttämällä meidän hiukkaskiihdyttimessä hiukkasia. Ja me pyritään matkiin niitä samoja efektejä, mitä avaruudessa lentävät hiukkaset aiheuttaa näihin komponentteihin. Testaus tapahtuu sillä, että me vaihdetaan erilaisia hiukkasia kevyemmästä raskaampiin ja etsitään näissä komponentissa se kohta, missä niitä virheitä rupeaa siellä komponentissa tapahtumaan. Ja toisaalta, kun me lisätään vaan näiden hiukkasten massaa ja tuhovoimaa, niin ne saturoituu niiden virheiden määrä siellä komponenteissa. Ja nämä kaksi asiaa nämä testaajat haluaa tietää, millä tämmöisellä energialuovutusarvolla niitä virheitä syntyy sinne komponenttiin ja kuinka, mikä on se arvo, kun niitä ei enää synny. Ja nämä kaksi tekijää on ne, mitkä määrää, mitkä komponentit he valitsevat tähän kulloiseenkin tehtävää, mihin satelliitti on menossa avaruudessa. Ja avaruudessa on eri paikkoja, jos se on lähellä maapalloa olevalla radalla, se on erilaisessa säteilyympäristössä kuin kaukana lähellä aurinkoa olevilla. Eli kun ne etukäteen tietää nämä, niin me pystytään nämä hiukkaset valitteen sillä ja optimoimaan se säteilyn aiheuttamat virheet sitten näissä komponentissa nimenomaan juuri siihen tehtävään lähtevän satelliittiin.